Ei oikein hyvä päivä. Täällä on taidemaalari Svetlana Ruoho. Ja haluan jatkaa tänään tätä maalausta, mitä aloitin viimeksi. Ja haluan näyttää, ja tarkoitus oli myöskin näyttää vielä vähän niin kuin uutta, jos olet vielä kerinnyt sellaista kokeilla tai tehdä mitenkään jo keskieräisen maalauksen, mikä oli aloitettu ja maalattu suurin osa märkämärälle. Ja se on kuivunut. Eli jos esimerkiksi sellainen tilanne, että sä et vielä, ei ollut sellaista sopiva hetki jatkaa, noin, ja haluaisit jatkaa kostealle paperille nimenomaan, vielä uudelleen. Ja mä näytän, mitenkään tällaista voisi. Voisi mennä vaikka esimerkiksi, jos maalasit jossakin kesällä tai mukavalla sopivalla keleillä jossakin järven rannalla tai vesistön rannalla. Sitäkin voi koko maalauksen laittaa vaikka suoraan järveen. Varovasti, jos vesi on suht puhdas, noin, tai hanan alle, mutta nyt mä näytän ihan mitenkään, voisi ihan vaikka kaastella. Ja näit, jännä myöskin, että mä ihan käsittelen tätä paperia ihan siveltimellä, eli ei niin varovasti kuin voisi ajatella esimerkiksi, jos mä olisin kastellut sitä kokonaista, esimerkiksi upponut sinne järveen tai jonnekin isompan vadin esimerkiksi. Tietenkin se olisi vielä parempi, koska silloin tavallaan vesi, tai värikerros ei vaurioitu mitenkään. Noin, mutta ekaksi mä käänsin tämän maalauksen, kuivasin toinen puoli. Sen jälkeen, jos sä huomaat, että se alkoi pikkasen kuproilemaan, eli noin reunat vähän nostanut vähän niin kuin noin, tullut vähän puolirullaksi. Mutta tämän jälkeen mä oon ihan siveltimellä näin käsittelen ja kyllä vähän jännää. Ja jännittävältä oli, lähteekö värit vai ei. Mutta kun huomasin, ne eivät melkein lähteneet. Yksi juttu, mä työskentelen aika nopeasti. Ja sitten vielä, mikä on niin tärkeää. Tämä maalaus on tehty tai tein maalaan puuvillapaperille. Ja kun sä muistat, puuvillapaperi imee värit voimakkaampi, vähän niin kuin sisäänpäin. Ja sen takia, jos se olisi esimerkiksi selluloosapaperille maalattu, silloin ehkä en olisi uskaltanut näin siveltimellä vetää päällekkäin kosteuttaa. Vähän niin kuin mun mielestä värit olisi valuneet vähän reippaampi eri suuntiin tai alaspäin esimerkiksi. Mutta puuvilla paperille se on mahdollista. Se on semmoinen myöskin uusi juttu, jos et sellaista vielä kuullut. Koska me ollaan joskus puhuttu, mikä ero puuvilla paperin ja selluloosapaperin välistä. Se on myöskin semmoinen juttu, että vaikka se imee voimakkaampi, tuntuu siltä, mutta se pidäkin väritkin vähän niin kuin värit kiinnittyy paperiin vähän voimakkaampi. Ja maalaus kestää jatkokäsittelyä vaikka tällä tavalla. Nyt sä huomaat, että mä tuossa pikkuhiljaa, vaikka mulla on hiuskuivaaja täällä mukana, ja siihen tarkoitukseen, että en ihan kostealle paperille pystyyn tässä. Tai voin, totta kai, jos mulla olisi ajatusta, tarkoitusta tehdä vielä voimakkaita laverauksia. Nyt se olisi täydellinen tilaisuus. Noin, mutta
Mä vähän epäilen, että mä tarvitsen niin märkää paperia, koska tärkeimmät asiat mä sain tehtyä jo viimeksi. Mutta ja jotkut kohdat mä voin ihan niin kuin tässä pyyhkiä hieman tällaisella mun vanhalla pyyhkiällä. Noin ylimääräistä. Kyllä se imee hyvin. Mutta voisi ihan hiuskuivaimella. Noin. Pikkasen kuivata myöskin. Siltikin vielä aika märkää, joo, mutta toiselta, ja tässä main käyttää näitä teippejä myös. Se tarttuu oikein hyvin. Kyllä. No, sitten katsotaan, jatkaan sitä. Vähän voisin katsoa esimerkiksi samaa referenssikuvaa, josta ollaan inspiroitu viimeksi ja ehkä myöskin sitä varten, että voisin noista, nyt on aika hyvin, kertoa pikkasen, miten noin ikkunan kehykset voisi maalata. Ja nimenomaan tärkeintä on tunnelma. Niin kuin mä mainitsin aikaisemmin, mutta kevyesti sitä voi hahmottella vähän. Ja ei välttämättä joka paikkaan niin tarkasti. Sitäkin huomaa, että vaikka paperi olisi kasteltu, tämä siltikin aika tarkat viivat, jäljet näkyy, ne eivät leviä enää, koska paperi imee aika mukavasti sitä vettä. Mulla oli, kun mä aloitin, jos muistat viimeksi, mä oon käsittelyt noin ikkunan raamia vielä vahaliidolla, valkoisella vahaliidolla, ja just noi kohdat, ne ovat vahaliidun käsittelyt kohdat, eli edelleenkin se kestää aika hyvin, eli se suojelee väreistä paperi hyvin. Ja nyt noi heittovarjot tähän ikkunalaudalle. Mä en tiedä, haluanko mä niin paljon tavaraa sinne, mutta jotkut maalarit ovat laittaneet, ja mun mielestä tosi hyvää, just omamieluisia tavaroita, mitkä sä vaikka olisit halunnut esimerkiksi. Ei ole mitään tarkoitusta olla laita sellaisia, maalata just sellaisia, mitkä oli siellä referenssikuvassa. Noin mä pikkasen rajoitan, mutta haluan edelleenkin pitää tässä maalauksessa sellaista ilmaavaa ja mystistä hieman tunnelmaa. Noin, hieman laitan sävy, että pöytäis jäisi ihan vaan valkoiseksi. Jotakin niin kuin esineitä, kirjoja, viihkoja, tämmöinen työskentely ja kirjoituspöytää. Semmoinen ihana iso, mihin mahtuu kaiken näköistä tavaraa, ja eikä näitä tavaroita välttämättä tarvitse tehdä tarkkaa, vaan sinne päin, ja yritän säilyttää näitä kontrasteja. Ja siltikin yritän pitää
tämän pöytän valossa, koska meidän tärkeä aihe on valot ja varjot, muista. Mulla on täällä aika, siis noi tuolin jalat ovat aika lähellä tätä reunaa, ja mä vähän niin kuin mietin, sitä ei ole sommittelua, sitä miettiä monenlaisia asioita tässä teidän kanssa. Mietitään ja otetaan huomioon, jos on esimerkiksi, ja täällä näkyy heti, että reunat ovat märät. Vaikka tässä mä kuivasin sitä ikkunan puolta ja huomaat, että tällaisia kauniita laverauksia ei olisi mahdollista, ennen eivät leviä niin voimakkaasti. Pikkasen, jos haluaa tähän. Ja sitten vielä ikkunan. No joo, mä lisäsin tähän. Noin. Ikkunan raamista. Tällaista. Ja valot yleensä. Voisin näyttää isompana. Lähempänä. Valot ovat yleensä, kun valo yleensä tulee ylhäältä, jos päivä valossa. Täällä on valoisemmat kohdat. Eivät ole raamien alapuolella, mutta riman yläpuolella. Ja esimerkiksi leikitään näin, sovitaan näin, tai mä voisin miettiä itselle, että valot tulee täältä ylhäältä oikealta. Sen takia tähän minulla kohdistuu valot eniten niin kuin vastakkaiselle puolelle. Joo, ja sitten myöskin semmoinen vinkki. Meillä on hyvin tämmöinen esittävä teema-aihe, mikään tämmöistä kummallista täällä ei hirveän abstraktista ole lankaan, vaikka tekniikka on semmoinen aika vapaa ja tällaisella tekniikalla pystyy tekemään abstraktista taidetta. Ja tästäkin saa ideoita ja teknisiä vinkkejä siihen tekemiseen. Noin. Sen takia tämmöisiä asioita voi ihan omasta kodista tai jostakin sopivasta tilaista havaintaa, että mitenkään valot toimii tässä tapauksessa. Näkyykö tarkasti, jos esimerkiksi katsoo näin, että tärkeää niin kuin zoomata oman huomioon tähän pöydän ja pöydän esineihin. Näkeekö meidän silmä yhtä tarkasti tämän ikkunan? Se tulee vaaleapunaista, mutta se haittaa yhtään. Onko se niin kuin tärkeää myöskin, että tehdä yhtä tarkasti sellainen niin kuin ristikko ikkunassa? Ehkä ei välttämättä tarvitse, koska valo on meille tärkeämpi ja sitä tunnelmaa. Ja mietitään vaan, mikä me halutaan kiinnittää eniten huomioita tässä omassa maalauksessa. Ja mä oon tosi iloinen, että toi kurssin osallistujat ovat lähettäneet mulle WhatsApp-kuvia, ja mä oon huomannut, että tosi niin kuin ajatuksena tehty. Tosi kivasti. Eli ei joka paikka on työstetty yhtä tarkasti, mutta tärkeimmät asiat, mieluiset asiat on otettu huomioon. Mun mielestä se on aivan upea. Ja puhutaan ehdottomasti vähän lisää ja annan tämmöisiä henkilökohtaisia vinkkejä tarvittaessa tai inspiraatiovinkkiä.
vaan jatkoon. Mitenkään tämä voisi esimerkiksi kehittää. Ja tosi kiva voi laittaa päällekkäin vähän vahvempiakin värejä. Tässä olisi pöydän jalat kostealle sellaisella nopealla vedolla. Ja värit voi laittaa vähän vielä värikkäämmät sävyt, vähän voimakkaammat sävyt. Toi myöskin pitkät viivat tai pidemmät viivat ei välttämättä aina vetä ihan alusta loppuun saakka, mutta voisi välillä katkaistaa ja meidän aivot ja pystyy, se on vaan kiinnostavaa, kuinka me voidaan edes kuvitella, mitä siellä on, eli mielikuvituksella vähän tilaa. Noin. Kohta itse asiassa musta tuntuu, tulee valmiiksi, ei tarvi. Tässä olisi referenssikuvassa olisi joku tämmöiset taulut seinässä. Mä voisin mutella tänne sen kello. Noin. Tämä kohta on liian märkä. Toki sillä hiuskuivaajalla olisi mahdollista pikkasen sitä kuivata ja jatkaa. Tämä on mennyt ylöspäin. Sellaiset seinäkellot, vanhanmalliset, sopii tänne sisustukseen hienosti. Tämä minuuttia ja se tulisi valmiiksi. Ajattelen, tässä voisi olla esimerkiksi kynää. Jotakin esineitä, kirjoja. Varjostuksia. Ei liikaa toisaalta. Ylimääräisiä yksityiskohtia ei tänne tarvittaisi. Pitää muistaa pestä sivellintä hyvin, jos haluaa saada vaaleat. Nyt tuli mieleen pikkasen kontrastia. Vähän väriä voisin. Löysin tämän tosi kaunis sininen ultramariini väri omasta paletista. Tässä voisi olla joku matto. Noin. Tämä olisi valmiina. Eli ei välttämättä tarvitse paljonkin, ei vaadinut paljon. Valot edelleenkin täällä aika kivasti tullut väri alaspäin. Vähän vaan hahmottelen noi pöydän jalat tässä ja jonkunlainen semmoinen matto ja vähän koboltisinisiä gradulointi laverauksia lisäisin. Mulla on vielä sulle tämmöinen jälkiruoksi
hauskaa temput tässä, mitenkään pankkikortilla tässä pystyy. Voit joskus kokeilla vähän niin kuin raaputtamalla. Ei välttämättä jokaiselle paperille se toimi, jos paperi on liian pehmeä. Ei välttämättä se onnistu. Tämä varmaan ei jokaiselle paperille sovi, mutta tuossa voit miettiä, jos haluat saada tämmöisiä, jos paperi kyllä kestää, ei se mitään tämmöisiä kontrastia. Kyllä, esimerkiksi kellon puolelle. Sitä kannattaa kokeilla, eli tämä on vaan viisa kortti, vaan oli leikattu ja se on aika jäykkää ja terävä. Eli tämä on semmoinen hauska menetelmä kokeilla tällaista. Mutta tämä työhuone valoissa akvarelliteos olisi täällä valmiina. Kiitän tästä. Tämä oli toinen osa tästä maalauksesta, tästä maalausaiheista. Toinen tunti tästä. Mä jatkasin sitä vielä. Noin tämä olisi viikko mulla. Joo, mutta pitää osata lopettaa ja olla tyytyväisenä omista maalauksesta. No jotakin tästä olen aika tyytyväinen. Kaunis mystinen valo ja akvarellinen tunnelma puuvillapaperille. Täällä on onnistunut hienosti. Ja tässä oli, tähän ihan rohkeasti voi laittaa signeerauksen ja vuosiluku on 24. Noin, täällä oli taidemaalari Svetlana Ruoho ja näyttiin sulle tämmöinen työnäytökseen ja kiitän tästä tunnista. Kun katsot tätä videoita, muista vaan tykätä ja laita kommentit, jos se olisi sulle hyödyllinen. Se auttaa minua tosi paljon tässä videon tekemisessä. Oikein hauskoja ja inspiroivia maalaushetkiä ja näkemiin uudelleen. Hei hei!